No niin, taas tuli tänään tehty lepopäiväinen jotain. Mulla on kaksi tuommoista akselin pätkää, tai mä sahasin 9 poikki. Ja sitten on noita painoja, tuossa on 14 kiloa ja pienimmät on 5 ja noin 10 noin ja akseli painaa 10 kiloa. Tuossa on 90 kiloa käsipaino. Sormestakin lähti palaa, ei sentään ihan tiiä, meni niin luuta myöten, mutta kai se pysyy paikallaan. Sulla ei pysy, niin se on hastalla vista, pikkurille mustu. Mutta tuossa oli tuo pää semmonen saatana plöntti, niin se oli työstetty littuun ja sitä mä tuossa vähän sen tunnin, että mä saan tuon toisen pää sujumaan tuon lukot tuohon. Siinä on 90 kilon käsipainia. Sitten tuolla on tuota parit 24 kiekot vielä. Toi on tommonen, mitäs on tossa nyt on 33 senttiä, 27 senttiä läpi, mutta ihan hyvän kokoinen silleen. Ja sitten tota käsi kuitenkin saada täältä, niin se pitää olla niinku, että se on liian väliä. Pystyt tukemaan siihen, niin tommonen sopivan kokoinen se voi olla. Tässä nyt on tämmönen muovihylsy alkuu kokeiluna, niin katsoo tuo etäisyyden ja sitten tuonne voi hitsaa prikaat. Tuolla kun nostaa tuolla muovihylsyllä, niin pysyy vähän näppivoimakki sitten.